Hyvin löytyy Otto Rauhala keskustasta. Rauhala loukkaus ja Kilpeläinen. Hanska heilahtaa. Näki oli tilanteen herrana. Molemmat maalivahdit on aloittanut taas tosi varmaan olosesti. Siitä avaus suoraan Savinaiselle. Savinainen yrittää Kilpikäden puolelle alas, mutta Eero Kilpeläisen reaktio on erinomainen. Siinä tarjottiin runkosarjan kuninkalle maukasta paikkaa. Jokinen vastaa Kemiläinen. Nyt olisi viivassa paljon tilaa. Riikola odottaa vähän. Yrittää pelata kärkikarvaa ja pois laukkoon. Kiekko pomppii! Ja se pomppii Dominik Rahovinalle. Harvoin tulee Kalpa-pakeille tässä finaalisarjassa noin paljon tuohon viivaalle tilaa ja hyvin Riikola sen käy. Elorinen nopeasti Savinaisen kautta. Kiekko pomppii Karjalaiselle, mutta laukaus suoraan Kilpeläisen syliin. Siinä oli ere Karjalaiselle tulla, ja tulikin loistava paikka, mutta ei se läpi mene. Nyt on Kalpalla pitkä hyökkäys ykköskentällä. Lyytinen laukoo, ja siinä tekee bonsakseen maskia, mutta kuti menee Kilpikäden puolelta ohi. Saravo ottaa vastaan, vähän mailla nousee Jasu. Jasun purku, Lyytinen pompottaa, ja siinä on loistava peli. Läpi Elsa Blake Parlet vie siitä, ja voittaa Tappara 1-0 johtoon! Alivoimalla maalin tekijänä Blake Parlet! Olipa jäätävä maali. Olipa jäätävä haltuunotto! Kyllä, ja viimeistely, että Pakio paikalta vetää tollasen. Toivottelin sitä, että Lyytinen epäonnistuu tossa, että sitä ei kenellekään suo. Katseet tähän! Lyytinen pompottaa, mutta Parletin suoritus ottaa kiekko haltuun. No on se uittokin aika komea. No eikö, kokonaissuoritus ja se, että hän lähti haistaa sitä tilannetta, eikö niin? Näkee, että nyt tulee Lyytiselle hankala kiekko ja... Sitten tulee laukkaus. Rahovinen torjuu eteen. Junnila pääsee irtokiekkoon, mutta sen verran on mailla häirintää, että ei onnistu. Lyytinen. Luostarinen. Luostarinen. Ei voi paljon maukkaampaa paikkaan tulla. Liigauran ensimmäinen pudotuspelimaali. Se on tänään, tässä ja nyt numerot 1-1. Sitä puhuttiin aikaisemmin Luostarisen energiasta siinä viime pelissä jo. Hän on vähän tuoreempi kuin muut Kalpa-pelaajat. Ei ole ollut niin kovalla kuormituksella. Tää maali lähti parikymmentä sekuntia ennen viimeistelyä. Seppälän huikee hieno spinoraus tuolla omalla sinisellä. Repo hakee päädystä, pelaa viivaan. Rantakari, levitys Jasulle. Jasu laukoo ranteella ja siitä Martti Röimark vielä irtokiekosta ohi. Lähellä. Tarjottimelle putoaa, mutta kaatuu. Ei saa aivan kunnon siirtoa päätyyn, mutta vielä jää siihen viivaan. Rystyn puolella ollaan ja Jokinen laukoo! Ja Dominik Rahovina vähän ottaa sinne patjaa kiinni. Jokinen tällä kaiken minkään lähtee. Kääntääkö nopeasti? Puolen vaihto. Jasu ottaa siitä alas ja yrittää päästä. Ottaa yhden kappaleen mailoja siitä. Ja sitten on paikka! Juhani Jasu Kauhaisee! Kauhaisee kiekon maaliin! Ja Tappara johtaa 2-1! Ollaan nähty Jasultakin näissä finaaleissa 2 sellaista maalia. Häntä rikottiin, eikä siitä olisi pitänyt tulla jäähy ihan selkeästi. Kalpa-pelaaja roikkuu hänessä. Jasu jatkuu, ei niinku tehnyt mitään. Punners eteenpäin, tässä nähdään toi. Sitten tulee seuraava irtokiekko, hän nappaa, haastaa keskelle päin. Nopea veto ja laittaa sen niinku rystystä liikkeestä pienen kosketuksen länkkiin kohti ja sinnehän se menee. 8.30 pelattu ottelun kolmatta erää. Melkoinen vihtominen kuuluu Kuopion Niiralanmontussa, kun yleisö seisoo täällä. Se odottaa vielä sitä yhtä räjäytystä ja kenties sitä, joka veisi tämän jatkoeriin. Lyytinen lähtee hakemaan väylän auki ja poppaa tolppaan! Se on enemmän kuin lähellä, mutta sitä ei lasketa. Siinä on viimeinen isku. Nuutinen tulee ja Kuusela pistää kaiken pelin keskialueella. Sutaisuu kohti ja se ratkaisee 4 sekuntia ennen loppua. Tappara voittaa Suomen mestaruuden toisena perättäisenä keväänä. Se on nyt selvä asia. Kiekko tyhjää rysään ja juhla alkaa olla valmis.
Parlet ottaa riskin siinä. Kuusela pelasi keskialueella loppuun asti. Luki ton tilanteen, oli vähän takana tosta punaviivasta. Hyökkää eteenpäin, tukkii sen Kalpa-pelaajan linjaan. Kiekko tulee Parletille, joka ampuu sen tyhjään maaliin.